Hello! Heipä hei! Tervetuloa! Mennässä aloittaa, kun tämä ei ole villapesuohjelma. Ei tämä ole villapesuohjelma. Nyt ollaan Boutique Frillassa Oulussa ja minun nimi on Anni. Ja minun nimi on Pirjo. Ja tänään kun me kuvataan on 16. päivä syyskuuta ja aamupäivä. Maanantai. Olemme juuri eilen kotiutuneet Porttineulen leiriltä. Näin on. Eli portti on tuolla Siikajoella järjestetty. Järjestetään edelleenkin. Niin. Neuleleiri, minne kaikki ovat tervetulleita ja sinne aina paikat on myynnissä. Tähän asti on ollut villapesuohjelman verkkokaupassa, mutta voi olla, että jatkossa on Boutique Frilla verkkokaupassa. Ja siellä oli meillä oli koko kauppa mukana ja me oltiin kaikki siellä. Mekin oltiin siellä. Me ja Elinakin oli siellä ja siellä me neulottiin ja syötiin hyvin ja saunottiin. Uitiin. Jotkut rohkeat ui, jotkut jänishousut ei. Ja sitten me otettiin valokuvia. Sekin oli kivaa. Ja sitten me myös vähän neulottiin. Joo. Neulottiin jotenkin itsellä jäi kuitenkin nyt sellainen tunne, että ihan hirveästi ei kerennyt neuloa, vaikka neulottiinkin koko ajan kun vammahollista, mutta oli ihanaa. Oli kyllä tosi mukava leiri. Minä olin siellä ensimmäistä kertaa. Vähän jänskätti, mutta kauhean ihanasti kaikki otti vastaan ja oli kyllä positiivinen yllätys ja paikkahan oli aivan ihana siellä maaseudun rauhassa. Kauniit tilukset. Joo, se on siis Törmälän tila, jos haluaa käydä katsomassa sitä heidän nettisivuja, niin näkee vähän sitä paikkaa. Mutta voidaan laittaa kuviakin. Joo. Tuohon ja nyt sitten ollaan lähdetty uuteen viikkoon ja kässämessuviikkoon. Niin on, kässämessut on tällä viikolla. Alkaa perjantaina, päättyy sunnuntaina. Ja varmasti tuolla somefiidissä saattaa jo nyt sitten näkyä videoita ja ennakkomarkkinointi on niin hurjaa vauhtia käynnissä. Ja meilläkin on ennakkolive sitten torstaina kello 19 täältä kaupalta. Sitten me esitellään siinä ennakkolivessä tätä meidän kauppaa ja vähän tarvikepaketteja ja uutuustuotteita tai sellaista. Niin ja tietenkin kerrotaan ketä me ollaan, että jos siellä sattuu ruudun toisella puolella olemaan toivottavasti semmoisiakin, jotka ei ole vielä sitten meihin tutustuneet. Niinpä. Ja sitten meillä on lauantaina se neulemuotinäytöslive kello 14, kun se oli. Joo. Eli silloinhan me sitten pukeudutaan neuleisiin ja katsotaan, että mitä koruja voisi yhdistellä minkäkin neuleen kanssa. Joo, ja sitten sunnuntaina meillä on kello 12. Olihan se niin, oli neuletreffit. Eli sinne saa tulla mukaan sitten ruudun välityksellä neulomaan meidän kanssa. Ja sitten me vähän siellä askarrellaan tupsuja erilaisilla välineillä. Ja sitten meillä on siellä liven lopussa kaikille pieni lahja. Yllätys. Ylläri. Eli sinne kannattaa tulla mukaan ja kaikkiin muihinkin liveihin. Ja olemme tosi iloisia, jos
jaksatte liven aikana myös jotain vähän kommentoida. Me koitetaan seurata sitä kommentointia sieltä myös, että jos on jotain kysyttävää, niin vastaillaan myös mielellään sitten kysymyksiin. Mm-hmm. Jos ei liven aikana, niin sitten sen jälkeen. Kyllä. Ja muutenkin sanotaan teille, kun tehän olette meidän tuttuja, niin kässämessujen aikaan, jos satutte näkemään meidän ihan tavallisen postauksenkin, missä on jotakin vaikka meidän tuotetta esitelty tai videon tai jonkun muun, niin aina kun siihen kommentoi, niin se nousee sinne ylemmäs etuseinälle. Eli sillä tavalla te autatte meitä näkymään ja löytämään uusia asiakkaita, ihmisiä. Kiitos jo etukäteen. Niin, kyllä. Moni on sen huomannut ja sitä tehnyt. Olemme kiitollisia avusta. Mutta tänään me ajateltiin esitellä vähän, mitä meillä täällä kaupalle on tullut uutta ja ehkä vähän vanhaakin, mitä me ollaan tehty ja kaikkea sellaista. Joo, heti alkuun voitaisiin kertoa se, että meidän piti alun perin tänään pitää se postikorttilive, mutta sitten tuli yllättäviä peruutuksia tai menoja, että ei Katri sitten päässytkään tänään paikalle, mutta se on tulossa piakkoin. Tässä saadaan uusi päivämäärä sovittua. Jep. Ja. Aloitetaanko siitä, mitä meillä on päällä? No joo, aloitetaan. Meillä on kummallakin uusi paita päällä. Ihan uusi paita päällä. Mulla on kyllä tämä ollut jo muutaman kerran päällä. Elikkä Sulotar-paita. Peruutan. Elikkä Suloteen talviversio. Ja tämä on neulottu merinovillasta ja sitten silkkimohairista. Ja täällä menee tämä tuttu pitsi, helma ja sitten lisäksi täällä on tämmönen ihan pikkuinen, näkyykö se sieltä, tämmönen pitsimäinen frilla reunus. Sillä on korkeutta ehkä noin sentti. Hillitty pitsi. Ja pitkät hiot. Se on ihana. Tämä on ihana, mulla ei sitä neulomassa täällä. Tästä Isakerin sokista ja Isakerin silkkimohairista. Tämä on minun käsin värjäämistä langoista, eli fiiniä ja siljaa on tämä paita. Mutta tarvikepaketti olisi tulossa tästä langasta. Tämä on ihanan pehmeä kanssa. Ja tämä lankahan on siis Isakerin sokkia. Ja tämä on Merino Alpakka lanka. Ja tässä on myös vahviketta, että käy myös sukkia. Ja sitten silkkimohair. Tässä on ihanat värit. Niin on. Mulla on nämä tuolla jemmassa, että mä haluan kokeilla, miltä nämä näyttää yhdessä. Näistä tulee varmaan aivan ihan. Todellakin. Mutta täältähän löytyy sitten niinku väripareja tosi paljon. Että tässä nyt on vaan muutama esitelty. Tuokin on aivan huikea. Se on oikein tämmönen niinku puolukkainen. Ja sitten tää on hyvin lähellä sitä. Keltaista. Mutta löytyy sinistä. Eikö sininen mulla täällä oli? No tässä on tämmönen harmaa tumman sininen väripari. Mutta näistä langoista on siis tulossa tarvikepaketti Sulotar paidasta. Paita on vielä testineulonnassa. Siinä nyt menee sitten tovi. Kotvasen kestää. Näin se aina on näiden ohjeiden kanssa, että se ei ole vaan tekaasta. Ei se ole, ja sitten oikein hätäilemällä ei oikein ole hyvä tehdä. Niin, kyllä. Mutta kyllä me varmaan ihan piakkoin saadaan ennakkomyyntiin. Joo, kyllä. Nämä ja sitten heti kun ohje valmistuu, niin lähetellään. Aivan varmasti. Mitäs sulla on päällä? No minä mietin, että olisiko vielä näytetty ne sinun korvakorut. Korvakorut. Niin tietysti. Kattokaa, eikö ihan
Mulla oli tuolla leirillä tuo minun Vilma-mekko päällä ja mulla on siinä aina siinä kaula-aukon kohdassa, kun se yhdistyy se kaulus kauniisti, niin on risku. Perinteinen risku ja siinähän on samanlaiset tällaiset laukkaset. Niin ai että olipa hyvän näköinen, kun se mätsäsi siihen niin kauniisti. Oli kyllä. Eli tästä mukava vaneerikorviksesta löytyy hopealaukkasilla korvakorut ja sitten riipus. Ja tämä riipus on, minäpäs laitan sen tähän, niin näette vähän, että miten se ketjulla asettuu. Se on ihana. Joo, semmoset. Näitä korviksia on ollut aikaisemminkin, mutta ne on ollut pitkään loppuja. Nyt sitten niitä on tullut lisää ja on myöskin sitten tämä riipus. Noin. Mihin ne jäätiin? No sitten minun vissi. Sinnu. Minun jäätiin, tai ei jääty, kun sinun jäätiin ja nyt siirrytään minun. Mulla on siis tämä villatarpaita päällä. Tämä on kans testineulonnassa oleva paita. Täällä on takana tällainen pieni nappi. Nappi on Pikkasen niijaa, niin näkyy. Noin. Tässä ei mahu paljon niiaileen, kun ollaan kiahtaa Se näkyy. Ja tämä tulee nyt sitten Oulun kädentaitomessuille myyntiin. Tämä on tehty tuosta merinojakkilangasta ja sitten Isakerin silkkimohairista. Ja tämä on aivan ihanan tuntoinen paita päällä. Se Ja on mukava kyllä neula. kaunis kuin koru. Kiitos. Sopii sulle hyvin. Tosi ihana. Ja mulla on täällä Siimi-sarjan riipus, tämä keskikoko ja letkeät lampaat korvakorut, isot valkoiset. Ja näistä lampaistakin nyt sanon tähän samaan satsiin sen verran, että nämä pikkuset riipukset on ollut loppunut. Näistä on siis musta ja valkoinen, pieni, keskikokoinen ja iso. Ja näitä on nyt taas sitten saatu lisää. Ja tämä letkeät lampaat sarjahan on aika laaja, että tähän löytyy tämmöisiä korvakoruja, mitkä on nipsukiinnityksellä. Eli jos ei ole reikiä, niin voi nipsauttaa sen sinne korvalehteen kiinni. Sitten on noita kaksiosaisia korvakoruja. Ja sitten näitä yksiosaisia, eli näitä, missä on tämä letkeysominaisuus ja sitten tämmöisiä, jotka on ihan vaan niin kuin yhtenäinen yksiosainen lammas. Ja on koukkukiinnityksellä ja nappikiinnityksellä. Ja eri kokoja. Mustia ja valkoisia lampaita löytyy. Ja sitten on myöskin rintainen. Kato tästä mustasta kotelosta, ei mikään. Ei, kyllä mikään. On myöskin rintaneula. Tuosta pitsistäkään se ei oikein näy. Näin. Ja nämä kaikki löytyy sieltä meidän verkkokaupasta. Minun rintaneula on kultanauha. Elikäs, mikäs se olikaan? Eli tämä on tämmöinen lasten syöpäsäätiön Sylvä ry varmaan. kultanauha. Eli miten mä nyt sanotaan? Miten se suomeksi sanotaan? Mikä sinun piti sanoa? Siis niin kuin, että tämän ostamalla tuet työtä syöpään sairastuneiden lasten hyväksi. Eli heidän lasten ja heidän perheiden hyväksi menee tämä raha. Tästä ei jää mitään meille Boutique Frillaan, vaan me vaan haluamme olla mukana tässä hyvässä työssä. Ja näitä saa meiltä ostaa täältä kaupalta.
Joo, ja ne on tosiaan myynnissä vaan täällä kaupalla ja vaan tämän kuukauden ajan. Mikä kuukausi? Kyllä. Syys. No niin, pieni tauko tuli taas. Niin, eli näitä löytyy vaan täältä meidän kaupalta, nämä ei ole verkkokaupassa. Mutta täältä voi käydä ostamassa oman kultanauhansa ja tehdä hyvää syöpään sairastuneiden lasten hyväksi. Se on tärkeää. Ja maksaa voi käteisellä tai sitten mobiilipeillä. Näin on. No niin, sitten. Meillä on täällä vuori täällä pöydällä. Mistä me aloitetaan? Aloitetaanko pipoista, koska me olemme molemmat neuloneet pipoasioita. Anni on neulonut jo valmiiksi ja mulla on melkein valmis, mutta ei aivan. Elikkä Isakerin Soft langasta. Anni on neulonut tuosta ihanasta räiskyvän oranssista ja minä tästä ihanan räiskyvän mustasta. Kylläpä mä räiskytään. Ja on kyllä ihana hehkuva väri. Menikö sulla paljon yli sen yhden vyyhdin? Se meni ihan vähän, mutta siis mullahan on täällä tätä korkeutta ja sitten tämäkin on vielä taitettu, neulottu yhteen toi reuna tuolla, että tässä niin korkeus on, tämähän on tosi iso pipoksi. Nyt yhdestähän kyllä saa pipo. Tuommoisen niin yhden kerran taitettavan. Tässä on näitä taitoksia 3. Tämmönen pipa tuli. Se on ihana. Olen vähän epävarma tästä väristä ja niin epävarma olin, että lahjoitin tämän Elina. Ajattelin, että tämä on ehkä mulle hiukan liian räiskyvä, kun olen tämmönen hissukka. Ja mulla on ihanan hissukan musta ja mä ajattelin, että mä teenkin tästä semmosen korkean pannan, eli mä en tee tätä umpeen pipoksi, koska mulla on aina tämä nyttyrä täällä. Niin teen tätä vielä korkeammaksi, että se ei ole pelkkä panta, vaan se on niinku semmonen vähän niinku pipo, mutta ei ole tuota yläpäätä. Niin sä jätät sen auki? Niin. Hyvä idea. Joo. Mulla on yksi keltainen semmonen, se on niinku melkein kuin pipo ja se käännetään kaksin kerroin, että se on paljon leveämpi kuin panta, mutta se vähän niinku kuitenkin. En ole kaventanut yhtään, mutta kun se on joustinneuletta, niin sehän vähän niinku kapenee. Niin se on tosi kiva käytössä. Tuolta niinku ei näy yhtään mitään. Ei. No näkyy sieltä nyt, sulla on musta panta päässä. Niin. Mutta tuossahan on erittäin kaunis tommonen niinku meleerattu toi pinta. Niin on. Se on ihan musta, mutta siellä on kuitenkin ihan selvästi tuommoinen valkoinen puuvillasäijä. Eli tämähän on puuvillaa ja alpakkaa. Tässä on 56 alpakkaa ja sitten 44 orgaanista kottonia, eli puuvilla. 125 metriä on tässä kerässä. Eikä kutita yhtään. Ei, tää on kyllä tosi pehmonen ja hyvin laadukkaan lanka. Ja minähän aloitin nyt tuolla Porttineuleleirillä tästä vaalean beikestä sen iirisvillatakin. Oi ei, ja sulla on sitä mulla ei ole se mukana. Minä unohin sen kotiin, mutta se on aivan ihana. Se on kyllä tosi panna tähän vähän vaikka kuvaa. Joo. Ja tästähän löytyy siis ihania värejä, tämmöisiä maanläheisiä. Tässä on niinku tummanharmaa ja vaaleanharmaa ja sitten vaalean veike ja veike. Ja sitten tuo musta ja oranssi. Oliko tästä vielä joku muukin? Ei tainnut olla. Oliko vähän niinku ruskea? Ei, 6 väriä niitä oli. No niin. Sitten ne on siinä kaikki. Semmosia töitä. Mitä sä aloit nyt tekemään? Minä aloin jatkamaan tätä, kun minä olen tehnyt silloin jo ajat sitten tästä Zauberpallista. Zauberpall, oliko tää nyt? Se oli sitä just Crazy. crazyä. Niin sukka.
sukkaa. Ja sitten kun tämä malli on ollut täällä kaupalla, niin mulla on jäänyt tämä tähän vaiheeseen, kun minä en ole tiennyt, että milloin minä olen aloittanut, kun minä en ole tehnyt näitä millään ohjeella, vaan sattumanvaraisesti, niin nyt piti käydä niin kuin vertaamassa, että joo, tästä näin lähtee levennykset. Ja siihenhän tuli meille nyt lisää värejä. Tuo väri oli muuten nyt tilapäisesti loppu, mikä sulla on siinä puikolla, mutta sitäkin saadaan lisää. Ihan tämmönen baby. Täällä on sinisiä ja turkoosia. Sitten on karamellia, kaikkea ihanaa väriä. Tuo on oikein kaunis, tämmönen kallioinen harmaa. Sitten on aivan ihana tämmönen viinin punaisen lilan purppura. Sitten on tämmönen persikkaa ja vaaleanpunasta ja Oranssia. vähän oranssia ja tosi kaunis. Tällä oli hieno nimi, Warm Botanical Garden. Ai missä sen nimi? Ai Osassa on nimi, joo, ja osassa ei. Kato. Täälläkin oli. Sillä oli joku saksankielinen nimi. Ei voi. Chimchnek. Chimchnek. Tässä on sinistä ja punaista ja vähän oranssia ja tuommoista oikein farkkuista. Aivan ihana väri tämäkin. Tässä on Italian Sunset. Näytitkö sä tämä jo? En muista. Tässä on punaista ja rusettavaa ja tumma vihreäkin siellä on. Näytitkö tätä vihreää? Taisimme sen näyttää, mutta näytä vähän uudestaan. Niin, uudestaan. Katsokaa No uudestaan. ihan niin, että voi ne uudestaankin näyttää. Niin voikin. Mulla on tästä tehty sukat. Tätä väriä ei ole, koska tämä mä oon ostanut varmaan 10 vuotta sitten, mutta tämä on tätä lankaa. Ja äkkäsin sen tuossa, kun kaivelin omia varastoja, että ei, mullahan on tätä lankaa täällä. Mutta ei löytänyt sitä enää sitten sieltä tupusta tätä sävyä. Mutta ehkäpä sitä tulee jossain vaiheessa. Se on ihana. Mutta on todella semmoinen napakka, hyvän oloinen lanka, kyllä sukkalangaksi. Joo. Ja tää on ihan, kestää 30 pestä. Ja tässä on biohajoava polyamidi, niin kuin näissä on näissä Soppenwollen langoissa kaikissa. Ja se tarkoittaa sitä, että se maatuu noin 5 vuodessa. Ja sitten siinä on 1,420 m. Tää on siis 100 gramman kerä. Ja 75 on villaa, virgin woolia ja 25 sitä biopolyamidia. Hyvä lanka. Minä mietin tässä, että tulisikohan siitä liian levoton, jos minä ottaisin tämmöisen siihen porttisukkaan. Eli me tehtiin siellä portissa niin, että me vaiheteltiin lankaa. 7 metrin pätkiä sai antaa ja joltakin toisella sitten, tai siis niin kuin, että vaihdettiin näin, että anna mulle ja minä annan sulle näin kaikkien kanssa. Niin mulla on sitten täällä näitä nyttyröitä vaikka kuinka paljon. Mutta sehän ei täysin riitä, että pitää olla kantapäät ja resorit sitten jostakin muusta. Niin sullahan on siellä. Mulla on tässä hyvä alku. Eli mulla on kärjet ja sitten kantapäät on mulla niinku omaa lankaa. Mutta sitten nämä on näitä vaihtareita, sitten nämä iloiset väritykset. Ja siellä nyt muistaakseni oli silmusolmua ja saakavuulia oli ja sitten oli, mitäs siellä kaikkea, vulvumania taisi olla ja kaikkia taitavia kollegoiden ihania langan jämiä sieltä vaihdettiin ja näistähän tulee aivan ihanat. Ne oli siellä minunkin, tuo keltainen on, taitaa olla minun väriä. Niin sitä me mietin, että voisiko ottaa jonkun tämmöisen sitten vielä niin kuin niihin vai tuleeko sitten jo liikaa väriä. Mutta eikö se ole se juttu, että siinä on liikaa väriä? Niin. Nämä on tämmöiset levoton tuhkimusukat. No ne on ehkä sitä joo.
Mutta nämä ihanan näköisiä, kun kaikki sitten just ennen lähtöä, kun kuvattiin, niin ne oli ihanan värikkäitä. Ihania. Oi. Ja se oli hieno idea, taisi olla Natan idea. Terveisiä Natalle. Villa mummolle. Ja mukava muisto jää sitten sieltä. Joo. Ne on semmoiset sama pari eri parisukat. Niin. Resymattu. Mulla on tätä näin jäljellä, jos sä haluat sukkia laittaa. Niinpä, joo. Siihenhän riittää kyllä jämähkin. No niin, riittää. Sitten pitäisikö meidän saman merkin edustajalta esitellä tämä meidän uutuus? Eli tämä oli se, mitä sinä toivoit. Niin oli. Minä ihastuin tähän lankaan, kun jos katsoitte meidän edellisen jakson, niin minä esittelin siinä sitä pienen pojan villatakkia, mikä oli tehty harmaasta tuosta Rintalantilan, ei muista, ei se ollut vissiin iivaria, mutta se oli sitä Karitsan villaa, sporttivahvusta, niin siitä ja sitten tämmöisestä yhdestä kerästä sitä. Ja tämähän on siis nimeltään Edition 3. Ja tämä on 50 gramman kerä, 100% merinovillaa. Ja yhdestä tuommoisesta kerästä tulee yksi tämmönen hupsuhuivi. Tämä oli puikoille 3-3,5, eli semmoista niinku sporttivahvusta. Tämmönen. Tää on aivan ihana tämä huivi. Me on ihan ihastunut. Siinä on ihanasti tuli noin värit. Tosi. Nyt meille tuli tänne kaklikin ja se on ottanut meiltä suljettu lapun pois ovesta. Hyvä huomio, että ei ollakaan suljettu tänään. Hei niin. Haluatko tulla meidän kanssa tänne? No niin, nyt meille tuli vähän pitempi keskeytys ja nyt me ei muisteta mitä ollaan jo näytetty. Ei mulla näitä näytä. Mulla on vaan kerrottu, että meillä on niin, tätä me ollaan näytetty. Niin. Eli tää oli sitä 100% merinovillaa, Edition 3, 50 grammaa ja sporttivahvunen. Ja metrejä oli niinkin paljon kuin 150. Eli 300, minä osaan laskea tämän itse päässä laskuna. Eli näissä on 300 yhteensä. 2. Ei 4. Eikö se ole kivoja värejä? Nämä on ihan tosi söpöisiä. No aivan ihania, no aivan ihanan tuntuisiakin. Oi, koitapa kahvilikin sinä. Oi. Ne on ihanan pyöreitä, ne on hyvä heittää. Sitten kaveria. Sitten meidän piti esitellä Katrin pusakka. Joo. Tässä on Katrilla tulossa se samainen Iris Cardigan, mistä sanoin, että mulla jäi se oma kotiin, mitä olin tekemässä siitä Isakerin softista. Mutta Katri on tekemässä tätä omaansa niin tuosta Mille-kolorista. Ootas nyt, mihin se menisi? Se on tuo. Elikkä tämmöisestä. Tuosta tulee niin hieno. Siinä on niin kaunis värien liuku. Ja ihan pienihentoinen kimallus. Ja sit siinä on Niin joo. mukana Mohair Extra. Eli tää oli tätä vahvikkeellista pörröä, jossa on villaa, mohairia ja pölyäminiä. Toi on niin ihana. Tämä on tämmöistä tosi helppoa pitsineuletta, tämmöistä reikäraitapitsiä. Mutta oliko siinä niin, että te voitko sitten ohjeistaa, että te teitte aina oikein? Joo, ohjeessa on niinku sileää neuletta nämä välit ja myös nämä pitsit. Ja me tehdään molemmat aina oikein. Että koska isoilla puikoilla nurjan neulominen on tosi raskasta, niin
sitten me ei sitä haluttu tehdä. No niin, taas jatketaan. Tämä videohan siis koostuu useammasta eri palasesta, koska yhdestä palasesta tekeminen on liian tylsää. Joo. Kaipaan haastetta. Kyllä. Joo, ja kun tosiaan kuvataan aina näitä, kun kauppa on auki, niin sitten pidetään pikkupausseja. Sehän ei haittaa mitään. Niin, me oltiin selittämässä sitä Katrin villatakkia, joka kerkesi jo lähteä täältä. Mutta se oli siis neulottu näistä Mille-koloreista, mistä on tullut meidän kyllä ihan hittisuosikkilankoja. Niin on. Ja näissähän nyt löytyy ihan uusi, tuli just ovesta. Joo. Posteljooni Petskin toi meille tämmöisen pörjäislangan. Se on ihan ruska. Tämä on ihan ruska. Aivan ihana. Tulisi mullekin tähän huiviin. Niin, olisi. Ja tämähän tosiaan, kun ostaa tämmöisen yhdenkin kerran Ville-koloria, niin saa sitten tähän huiviin ohjeen kaupan päälle. Sumon hupsuhuivi. Se on niin ihana ja siellä on ihanat pompuloiset. Ja tämä raidoitus syntyy tästä väristä. Ja näitä värejä on siis tosi paljon ja juuri tuli tosiaan lisää. Täällä on punaisesta tehty, että on tosi kirjavaa ja sitten on hiukan hillitympää. Tässä on vähän hillitympi raidotus. Ihana hehkuva punainen. Ja se on tämä. Minä näyttelen täällä sivussa näitä värejä. Niin sitten oli se tumman sinne, se ei nyt ole tässä, mutta siis sitäkin tuli. Ja se on niinku vastaava kuin tämä. Hyvin hillitty se liuku. Siinä on ihan pientä sävyeroa, mutta tumman sinne. Ja ihana pieni bling bling kimallus näissä langoissa on. Että jopa ehkä tässä kamerassa näyttää enemmältä, mitä se oikeasti on. Se on semmoinen kaunis, ihana kimallus. Mutta ne aivan uudet värit siis olivat nämä kaksi. Hiukan tämmöistä ruskasempaa settiä. Ja näistähän tosiaan tulee sen lisäksi, että ihania hupsuhuiveja, niin ihan sukkalangana tämä on ihan mahtava. Joo, tulee aivan ihania sukkia, semmosia. Tämä on tämmöinen pömpseä lanka, vaikka niin kuin onkin fingering vahvuinen, eli tulee ohut, mutta semmoinen pömpseä sukka tästä. Ai että, tää on kyllä melko herkku. On. No on pakko alkaa jostain. Hirveästi aina himottaa, kun katsoo näitä värikertoja. Niin, eikä tiedä, mikä olisi se. Tästä on varmaan pakko jotain tehdä. Kyllä. Kyllä olisi, että paitan tästä, jos tekisi jonkun ihanan. Joo, ja siis aivan ihana olisi tehdä just silleen, että kirjoneule osuuden tekee tästä. Elikkä niin kuin pohjaväri joku yksivärinen ja sitten se kirjoneule vaikka joku kukkakuvioinen, niin tämmöisestä, niin ai että tulisi ihana. Aivan mahtavaa. Tästä oli tuo Elina on ottanut nyt sukat. Me otin niistä kuvan, mutta täytyy laittaa tonne jonnekin stuureihin. Sitä se ei ollut ihan vielä valmis. Tosi kauniisti meni se liukuneessa. Joo. Mutta vielä sen välissä, kun siinä oli siinä Katrin villatakissa siis oli siinä Iris Cardiganissa oli siis taas mohukassa tämä ja tämä. Eli tämä oli nyt sitä mohajan extra. Ja koska se oli vahvikkeellista, niin minun piti tietenkin testata sinne sukkiin. Ja mä sain juuri valmiiksi tämän parin sukkia. Ensin mä katsoin, kun mä aloin tekemään, että tästä tulee kyllä ihan hirvittävän ruma. Mutta sitten jalassa ne ei ollutkaan niin pahan näköistä. Oli aika kiva. Eikä ne ole kyllä rumat. No jotenkin tuntui ensin, että ei ole yhtään minun väritys kyllä, mutta sitten ne olikin ihan ok. Ehkä niitä täytyy tarkastella täältä etäältä. Niin. Ja tässä on toisena lankana sitten tosiaan tää Suppenwollin bootsi. Ja tämähän nyt siis on aivan erinomainen lanka heille, jolloin hikoilevat jalat. Että tuntuu, että on niinku villa liikaa, niin näistä tulee ihanat hengittävät sukat, koska tässä on puuvillaa. Puuvillaa mukana. Ei ole niin kuumat tai lämpimät.
Eli 42% on peräti puuvillaa. Ja sitten on sitä biohajoavaa polyamidia ja sitten on ihan villaa. Pehmeä kiva lanka. Tästäkin löytyy eri värejä. Mitäkään ei ollut, mä en muista tää hintaa. 14,90 on tämä 100 gramman vyyhti. Ja tämä oli 6,50. Ja Mille Colori oli 15,50. Sellaiset sain tehtyä. Sitten, nyt me oltiin nuo näytetty. Mitäs sitten? Mitäs sulla siellä sitten vielä on? Niin, mä haluaisin tämän minun ruskahuivin näyttää. Eli tämä nyt ei ole mikään tuore käsityö, eli tämä mä oon tehnyt useampi vuosi takaperin. Olisiko 6 vai 7 vuotta vanha. Ja tämän mä olen tehnyt tuosta Schoppenwollin Zauberballista. Ja muistaakseni värikin on vielä tätä samaa. Eli tää on niinku lähestulkoon sama kuin tuo Zauberball Crazy. Mutta miten se nyt tässä meni? Sama metrimääräkin on. On. Ja sama koostumus. Sama koostumus. Mutta tää on vähän tiukempi kierteinen lanka. Siinä on hyvin pieni ero. Ja täältä löytyy näitä värejä. Nappasin tuosta nyt vaan muutama mukaan. Näissä on myös ihana tämä. Selkeämpi raidoitus tulee näistä. Tässä on selkeästi niin kuin isommat nämä värialueet. Ja se on aivan ihanaa. tämä on kyllä niin ruskainen kuin olla ei voi, että aina kun syksy tulee, niin minä kaivan tämän kaapista esille. Ja hyvin riittoisaa. Ja tämä on siis tehty virkkaamalla. Tässä on vaan niin kuin pylväitä. Ja sitten ihan tuonne loppuosaan, kun halusin tästä ison. Ja tämä on siis kaikki tullut tästä yhdestä kerästä. Ja sitä siis riitti tänne ihan loppuun asti. Mutta tänne väliin laitoin jämänlangoista tämmöisiä raitoja. Eli siellä on punaista ja tämmöistä oljen väristä ja persikkaa. Ja tuo kaikki muu on siitä samasta kerästä. Tätä raitaa. Niin se antaa siihen semmoista kivaa elävyyttä. Tämä on minun ruskahuivi. Että sellaista. Enpä ole pitkään aikaa virkannut. En myökään. Ihan tosi pitkään aikaa. Pitäisikö tehdä toinenkin tämmönen huivi, vähän eri värinen. Tämä on kuitenkin oli tosi niin kuin joutuisaa. Se on vaan pylväitä. Nythän meillä oli tullut ihania virkkuukoukkujakin. Niin oli. Tuossa on niinku yksittäisenä tai tällainen paketti. On pakettina ja sitten pakettina on verkkokaupassa. Yksittäin löytyy täältä Kivijalasta. Eri kokoisia ja eri värisiä. Ja sitten siellä on se ergonominen muoto. Niin, ihania. Pitäisikö alkaa tosiaankin kokeilemaan vilkata? Osaisiko sitä edes? Vai tullaanko heti järravikko? Niin. Sitten mä voisin näyttää, kun viimeksi jäin esittelemättä tämä, että Taitolehdessä, uusimmassa Taitolehdessä oli tämä ihana pikkuinen kauluri, ohje. Näkyykö sieltä vähän tuota pitsikuviota? Ja sen on suunnitellut Riikka Pirnes. Ja hän on meidän paikallisia neulesuunnittelijoita. Ja nyt en muista mikä numero, mutta siis viimeisin Taitolehden numero. Muistaakseni mikä se numero on? Se oli kiva lehti. Siellä oli rouva Silmusormustakin juttua. Ja Niinpä. jotenkin oli oikein erityisen kiva sisällöllisesti nyt tämä lehti. Se numero. Ja se ohje löytyy siis sieltä. Ja Riikka on tehnyt tämän silkkimerinosta, tästä minun silkkimerinosta. Eli siis siinä nenän alla. Tässä on punaisena. Ja tuohan tulee ihan tuosta yhdestä vyydistä.
Ja ohjeessa oli 2 kokoa. Ja tämä silkkimerinohan on tätä eettisesti tuotettua merinovillaa ja sitten tässä on mulberrysilkkiä 25%. 410 metriä on tässä 100 grammassa ja tästä löytyy myös värejä runsaasti. Tämä nimi on Rudolf. Tämmönen kaunis punainen. Ja joko minä nyt sanoin, että 1 kerran riittää. Ja sitten sen voi tehdä esimerkiksi myös tästä meeristä, joka on siis ihanan pehmoinen, lutuinen vyyhti mohairia ja merinovilla. Eli tässä on 56 merinoa ja 44 mohairia. 360 metriä. Tämmöisestäkin tulisi ihan. Mm. Sitten mä olen värjännyt noita minimerino paketteja lisää. Nää nyt kovasti rapisee. Eli tätä ruskasettiä tuli lisää. Sitten oli tätä metsäpolkua tuli lisää. Sitten on tällainen uusi väri kuin konditoria. Herkkuja. Oi, miten ihana. Leivoksia. Sitten on tunturikanerva. Tuonne hillitympi kaveri. Hassusti heijastaa vähän väriä. Sitten on kotimaa. Siellä on tummavihreä ja vihreä ja sitten on 2 eri sinistä ja harmaata. Ihana. Ja tämmöisen paketin kun ostaa, niin sitten saa kaupan päälle sen Bugge huivin ohjeen. Sellainen. Näytetäänkö me noita pussukoita? Mä en tiedä, ollaanko me niitä näytetty? Näytetään pussukoita ihmeessä. Näitä uusia värejä ollaanko näytetty? En mä muista. Eli näitä ihania pussukoita. Tuo väri taisi olla taas. Tämä oli nyt loppunut, mutta tulee lisää myöhemmin sitten. Tässä on tämmönen kulta ja vihreä. Nämä on kyllä niin kivoja. On. Näissä on söpöt nämä ihanat pikkutupsukat täällä ja täällä sisällä on semmoset pienet taskut, mihin voi panna sitten vaikka silmukkamerkkejä. Tämäkin on kyllä niin ihana. Yltää. Ja just se sai mennä kaikki. Yksi on vielä tuolla sinun. Ai siellä oli vielä. Tää on tää terrakotta. Valkoinen on kanssa ihana. Tää olisi vähän niin kuin minun värin kanssa. Tuokin on ihana. No puutarhapussi. Sitten on liilaa ja kultaa. Nämä on kaikki siellä verkkokaupassa. Toinen se vielä näyttää. Tämä on turkoos. Pohjainen. Sitten voisin vilauttaa vielä sulomerino softia. Elikkä 100% urugualaista merinovillaa ja worsted vahvusena. Elikkä tää on tämmöistä nyt niinku töpäkämpää villaa. Oikein todella pehmeä. Ja tätä ei ole käsitelty millään tavoin. Ei sisälläkään mielessä käsittelyitä. Ja tämä on käsin kehrätty siellä Uruguayssa. Ja puikoille 4-5 ja metrejä on 192. Ja tästä löytyy nyt verkkokaupasta muistaakseni vasta 2 väriä. Mutta tässä pikkuhiljaa, kun olen tehnyt tätä vyöteuudistusta myös, niin vaihtelen noihin olemassa oleviin uudet vyötteet. Ja Voi miten ihana kirjoneule paita näistä tuli. näitä on siis värejä ja näitä minä värjään nyt sitten koko ajan lisää talven varalle. Lämpimiin, paksuihin unelmaneuleisiin. Ja tämä on todella semmoinen hellävarainen iholle, että niin kuin jos on oikein herkkä, niin tämä on semmoinen niin kuin
aika varma vaihtoehto. Joo, eli tämähän menee ihan tuommoisen LED-lopin. Sen on Niin, 200 menee, metriä, joo. niin sen korvaamaan, jos haluaa, ettei kutita. Mutta tästä siis tämä nyt oli tämmöinen pieni väläytys, että on tulossa lisää värejä ja kohta ne on siellä verkkokaupassakin tässä varmaan tämän kuun aikana. Ja mitäs vielä? Mulla oli täällä näitä kansallispuvun taskuja. Näitä aina välillä joku kysyy, että saako näitä näillä kullatuilla koukuilla ja kullatuilla noilla välikappaleilla. Niin niitä ei ole verkkokaupassa, mutta saa niitä. Näitä kansallispuvun taskuja on täällä kaupalla. Jonkun verran näitä kultaisilla osilla, mutta myöskin niin kuin neulokorviksia ja näitä kaikkia niin kuin voi vaihtaa nuo kullatut tai tilata nuo kullatuilla osilla. Niin sitten pitää huomioida se, että me teen ne sitten tilauksesta, jos ei niitä satu täällä olemaan, että ne ei välttämättä tuu sitten se tilaus ihan heti, mutta voi laittaa mulle viestiä vaikka pinjodesign@gmail.com, jos haluaa eri värisillä kuin niillä hopeisilla koukuilla. Sitten mä voisin näyttää vielä tällaisen, minkä olen nyt sitten tähdännyt tuonne tuleville kässämessuille. Eli tarvikepaketti, pelarkon ja lapaset. Eli tämähän on ollut mulla aikaisemminkin myynnissä, mutta nyt vaihtui lanka. Eli aikaisemmin oli merinovillaa ja nyt on sitten kotimaista villaa paketissa. Ja nyt ihan poikkeuksellisesti niin löytyy täältä paketin sisältä myös paperiohje. Normaalistihan meillä on lähes kaikki PDF-ohjeina, jos ei sitten ole siellä erikseen valintaa, että siellä verkkokaupassa, että tulostettu ohje. Niin sitten sen saa myös tulostettuna. Mutta näissä on paperiohje sisällä. Ja näissä on siis Sulon Pirtti lankaa, eli 100% kampavillaa Pirtin kehräämöstä. Käsin värjättyä. Ja näitä väripareja on nyt sitten useampi. Ja ne löytyy sieltä verkkokaupasta. Tässä on nyt vaan muutama näytillä. Ja tuon kuvioinnin tai tuon värityksen voi neuloa kummin päin vaan. Eli se voi olla, tuo pohjaväri voi olla valkoinen tai sitten niin kuin värillinen. Tuossa on keltaiset ja täällä on tämmöiset vihertävät. No niin, lapaset. Nämä on ollut ja näissä on siis tämä sama kuviointi molemmilla puolilla. Jatkuu tuolla peukalossa. Peukalo on ihan perinteinen peukalo. Ja sitten täällä on tämä nirkkoreunus, joka on taitettu sitten ommeltu tuonne toiselle puolelle. Ehkä tämä, mikä tämä nyt on, resori vai tämä on resoria, kun tämä aloitus tässä kädentie. Näin, niin on kädentie, niin on kaksinkertainen. Ja ohjeessa on hyvin selkeä ruutukaavio, mitä seurata, että ei pitäisi olla kovin hankalat tehdä semmoisellekaan, joka ei ole vielä paljon kirjoneuletta tehnyt. Ja lapasillahan on hyvä harjoitella kirjoneuletta. Elikkä tämmöiset. Ja niitä värejä on tosiaan siellä, oliko mulla tässä nyt enempää näytilläkään. Sieltä löytyy tummaa ja vaaleeta ja voisin vielä ottaa yhden tommosen tumman väriparin. Eli tässä on tämmöinen violetti tai tämmöinen, violetti ja sitten tällainen, missä on hiukan tumman vihreä ja sitten tuommoista tummaa luumua. Tämä oli kaikista tummin niistä sävyistä. Sitten löytyy myös harmaan kanssa tätä
jos haluaa niin kuin paremman kontrastin. Ja sitten oli vihreätä ja mitähän siellä kaikkia oli. Käykää sieltä katsomassa sieltä verkkokaupassa. Nämä tosiaan löytyy sieltä nämä paketit. Ne on ihania. Nämä on kivoja. Kivoja paketteja ja suosittuja ollut näin talviaikaan tai kun syksy tulee. Alkaa lämmintä kaivata. Joko me esiteltiin kaikki? Mulla oli tuossa tuo Anna-Johannan paita. Se on kyllä vanha paita, mutta mä ajattelin sitä näyttää joka tapauksessa. Kun mulla oli tämä tuolla portissa mukana ja tosi moni kysyi, että mikä paita. Niin ajattelin, että tämä ei ole varmaan pitkään aikaan pitänyt päälläkään. Ja ihan syystäkin tietysti tämä on lämmin kuin mikä. Ja tämä on Piessan lammastilan India. Sitä luonnon mustaa tuo pohja. Ja sitten tuo kuvio on tehty noista minivyyhdeistä, Sulonpertti minivyyhdeistä. Ja tuohan on tosi kaunis. Se on aivan ihana. Kaunis tämä malli. Ja näitä Sulonpirtti minivyyhtejä siis löytyy sieltä verkkokaupasta. Löytyy tämmöisiä 5 satseja ja sitten 4 satseja. Eri värisiä. Ja kotimaista villaa ovat nämä. Eli Anna-Johannan Grain. Se oli hauska, kun siellä oli, oliko se Sirpala, kun oli sama paita? Niin, oliko se Sirpala? Oliko se Sirpala? Mutta kun oli niinku ihan eri langoista ja Niin kaksivärisenä. Niin. Yksivärisenä, kaksivärisenä. Niin. Ja se oli niinku ihan erinäköinen. Hauskaa, mitä näillä voi niinku tehdä näillä, leikitellä näillä lankoilla. Sitten mä oon vielä myöskin tuonne niin tuohon resoriin ottanut. Tehnyt sen kaksivärisenä. Ja siitäkin saa semmoista hauskaa ilmettä. Joo, tätä voi alkaa taas pitämään, kun ilmat viilee. Nämähän meillä jäi sitten. No ne jäi vielä, ne lompukit. Meille tuli myöskin tähän samaan sarjaan, kun on laukkuja ja pussukoita, niin sitten tämmöisiä pikkusia. Nämä voi olla projektipusseja, että tänne panee silmukkamerkkejä ja saksia ja puikkomittoja ja kaikkia nappeja tai semmosia, tai sitten ihan pörssinä. Eli tännehän mahtuu sitten kortit, luottokortit, pankkikortit, plussakortit ja sitten vaikka kolikot toiseen tai seteelit, isot seteelit kaikki tänne, niin aivan ihana tämmönen pikkunen pörssi. Lompakko. Mikä se teidän mielestä on? Kukkaro. Tosi ihana. Sitten sen saa tuommoisella pienellä napilla kiinni. Ihan pieni pimpulla nappi. Meitä on 2 eri värissä. Muistetaanko tämä hinta, kun minä en nyt muista yhtään. Tässä tainnut olla sitä hintalappua. No ei. Se on kyllä laitettu, mutta se on tippunut matkasta meidän reissuilla. Ei me muisteta, mutta verkkokaupasta löytyy. Kyllä. Tämmöisiä asioita meillä oli tällä kertaa. Kirjoittakaapa tuohon alle, että aiotteko tulla Kässämessut netissä tapahtumaan seurailemaan sinne Facebook-ryhmään tai mitä mieltä olette siitä tapahtumasta. Olisi kiva, kun tulisitte niitä seurailemaan. Toivottavasti nähdään siellä sitten Niin. loppuviikosta. Heippa! Heippa! Vielä palattiin takaisin sen verran, että kerrotaan, että Haaparannalle on tulossa nyt loppuvuodesta marraskuun 22.24. jos se nyt ihan valehtää. 22.24.11. Muistaakseni. neuleleiri. Ja se tulee myyntiin nyt ihan piakkoin. Tulee tämän kuun aikana. Sain juuri eilen tästä vahvistuksen korvanappi. Joo.
Niin seurailkaa meidän kanavia tai sitten sieltä Svefin kanavia. Loimu kädentaitotapahtumat. Ja ainakin Facebookissa on sen niminen ryhmä, niin sinne voi klikata itsensä, niin sinne tulee tieto. Mutta mekin jaetaan, että meidänkin kanavilta sitten löytyy tieto. Ja me ollaan menossa sinne. Ja putiikki lähtee matkaan. Nähdään sitten sielläkin ehkä. Niin.